Tervetuloa kaikki tänne Rosebudin ja Kultin lavalle, eli Kultti on kulttuurilehdet ja mielipidelehdet. Mä olen Iida Simes, mä olen muun muassa Voimalehden toimittaja, mutta mä oon myös kirjallisuuden, siis sekä kauno- että tietokirjallisuuden kustannustoimittaja ihan useammallekin kustantamolle. Tämä ei ole minun tekosiani tässä nyt kädessä, mutta tervetuloa Timo Miettinen. Kiitos paljon, hauska olla täällä. Ja kirjan nimi on Demokratian aika. Ja tämä kirja on ihan tärkeimpiä tietoteoksia nykyajassamme, koska mä voisin sanoa, että monissa keskusteluissa puhutaan siitä, miten demokratia rapautuu. Rakkaani Vladimir oli Putin-kirja tässä vähän aikaa sitten ja kohta tulee Arja Paananen puhumaan Venäjästä, mutta kyllä se demokratia on aika lailla esillä myös Yhdysvaltain vaaleissa ihan kohta. Ja siellä nimenomaan puhutaan siitä, että onko ne vaalit edes rehelliset ja ruvetaan puimaan vähän, että mitä demokratiaan kuuluu. Mutta ensiksi Timo Miettinen, vastaappa mulle nyt tähän, että onko meillä nyt sellainen aika, jolloin demokratia on jotenkin poikkeuksellisen heikoissa kantimissa tai vaarassa? Kyllä mä ajattelen, että asia on näin, että demokratian kriisistä puhutaan paljon ja erityisesti viimeisten vuosien aikana se akuuttiuden kokemus, joka liittyy tähän demokratian kriisiytymiseen, niin on noussut uudella tavalla esiin. Se tapahtuu sekä globaalisti, mutta myöskin esimerkiksi Euroopan unionin sisällä. Meillä on paljon erilaisia ääriliikkeitä, jotka saa enemmän myös poliittista kannatusta ja erilaiset laitaoikeiston tai äärioikeiston puolueet saa yhä enemmän kannatusta ja heidän käsityksensä demokratiasta, niin se usein ei ole tämmöinen niin kuin pluralistinen, että meillä on erilaisia näkemyksiä ja tulokulmia maailmaan, vaan usein kyse on jonkinlaisesta yhtenäisen kansan ja yhden vahvan johtajan ideologiasta. Mutta oikeastaan tämä mun kirja, tämä aikalaiskriittinen analyysi sitten pyrkii myös sanomaan, että sitä demokratiaa ei haasteta vaan ulkoapäin, vaan myös tämän demokraattisen tradition sisältä. Ja erityisesti liberaalidemokraattiseen traditioon kylmän sodan päättymisen jälkeen on kuulunut tietty lopullisuuden ajatus, jolloin sitä demokratian ikään kuin haurautta tai satunnaisuutta ei ole tarvinnut ajatella, koska me ollaan ajateltu, että se on lopullinen ja viimeinen hallintomuoto. Ja tämä on myös yksi sellainen kehityskulku, jota tässä kirjassa mä pyrin käymään läpi. Ja yksi sellainen juttu myös, jos vielä roikutaan nykyajassa, mennään kohta vähän historiallisiin asioihin, mutta nykyajassa on tämä, että ensinnäkin demokratiaan kuuluu asioiden perusteleminen ja vastaanväittäminen ja korjaaminen. Ja tässä on niin kuin monet politiikan tutkijat on ihan viime ajoista sanonut myös sitä, että minkä takia vaikka vasemmiston valtaan nousu on paljon vaikeampaa kuin oikeiston saati äärioikeiston, niin nimenomaan se, että semmoinen on helpompi masinoida, vaikka sanotaan nyt sosiaalisen median disinformaation kautta, että seurataan yhtä johtajaa ehkä valheellisin perustein kuin niin kuin ollaan pirstaleisesti semmoisessa älyllisessä diskurssissa, jossa täytyy koko ajan parannella asioita. Ja se ei ole niin helppoa se monen ihmisen tai suunnan keskustelu. Miten kommentoisit? Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että jotenkin intuitiivisesti niiden ytimessä usein on, niin kuin sanoit, tämmöinen niin kuin yhtenäisyyden ajatus. Ja se on varmasti yksi syy sille, minkä takia erilaiset populistiset tai autoritäärisyyteen kallellaan olevat poliittiset liikkeet saa yhä enemmän kannatusta. Ja erityisesti tässä kirjassa niin mä pyrin nimenomaan semmoisen niin kuin ajallisuuden ja historiallisuuden tulkinnan kautta ymmärtämään tätä yhtenäisyyden idean nousua ja ehkä ennen kaikkea sitä, että miksi tämän tyyppisillä poliittisilla liikkeillä se katse on usein siellä menneisyydessä eikä tulevaisuudessa. No mennään vähän menneisyyteen ja erityisesti, vaikka siis olet viime aikoina ollut julkisuudessa paljon esimerkiksi sun Eurooppa-asiantuntemuksen kautta ja se on ollut hienoa, mutta vaikka puhuisit Euroopan kulmasta, niin puhutaan silti Venäjästä. Nimittäin
haastattelemani Anthony Beaver, historioitsija Britanniasta, sanoi mulle pari vuotta sitten, että semmoinen asia, kun puhutaan, että Venäjällä ei ole demokratian perintöä, niin hän sanoi mulle, että se on paljon isompi kysymys, että Venäjällä ei ole semmoista valistuksen perintöä. Ja hän, Anthony Beaver, perusteli näin, nyt sä saat sitten ottaa tähän kantaa, että nimenomaan kun aikoinaan oli valistuksen aika, esimerkiksi Rousseaun opit levisi pitkin Eurooppaa, ne ei levinneet Venäjälle siinä mielessä niin kuin kansan kautta. Ja se vaikutti siihen, että Venäjältä puuttuu ihan tämmöisestä, sanotaan nyt kansan sielusta, mä en puhu mistään, että poliittisesta järjestelmästä puuttuu, vaan niin kuin kansalta. Puuttuu ajatus esimerkiksi ihmisarvosta, ja sen takia semmoiset asiat kuin ihmisarvo, ihmisoikeudet ja muut, niin ne on tavallaan tullut semmoisen kirjallisuuden hennon tradition kautta sinne, mutta ne ei ole varsinaisen niin kuin terävästi sisäistynyt sinne, eikä todellakaan ole missään perustuslaissa ja muuta. Miten kommentoisit tätä? No, täytyy sanoa ensinnäkin, että mä en ole varsinaisesti niin kuin venäläisen politiikan tai venäläisen kulttuurin tutkija, mutta on selvää, että tietysti Venäjä ei myöskään ole mikään yksinäinen saareke, ja mä itse ehkä vierastan sen tyyppisiä tulkintoja, jotka nojaa jollain tavalla ajatukseen esimerkiksi muuttumattomasta venäläisestä kansan sielusta. Jos ajatellaan vuoden 17 tai 18 tapahtumia Venäjällä, niin kyllähän niihin tietysti hyvin vahvasti vaikutti Euroopasta tulleet ideat Leninin kautta, marxismin tai Marxin ja Engelsin ajatukset levisi Venäjälle, mutta on totta, että sitten samaan aikaan venäläisessä poliittisessa ajattelussa ei ole ehkä tapahtunut sen tyyppisiä siirtymiä kuin mitä sitten manner-eurooppalaisessa ajattelussa tai anglosaksisessa ajattelussa laajemmin, jossa nimenomaan esimerkiksi vahvasti uskonnosta riippumaton valtioajattelu on niin kuin pystynyt nousemaan, tai jossa poliittinen ajattelu on perustanut itsensä hyvin vahvasti ajatukseen autonomisesta ja riippumattomasta yksilöstä. Ja nämä on varmaan ne kaksi ajatusta, jotka on sitten selittää osittain myös niitä autoritäärisen ajattelun vanhempia kaikuja. Tässä kirjassa mä erityisesti fokusoin kyllä niin kuin 2000-luvun ajatteluun ja ehkä vähän semmoiseen yllättäväänkin käänteeseen, joka on tapahtunut sitten varsinkin Putinin toisella presidenttikaudella, jossa kysymykset nimenomaan historiasta ja menneisyydestä ja menneisyyden esittämisestä on noussut ihan politiikan teon keskiöön. Et venäläinen poliittinen ajattelu on hyvin vahvasti kiinni tietynlaisissa historian tulkinnoissa, ja ne ei ole mitenkään merkityksettömiä nykypäivän kannalta, vaan osittain perustelee sitä, että minkä takia Venäjän pitää hakea esimerkiksi hyvitystä tietyille historiallisille vääryyksille, mitä he on oman näkökulmansa mukaan kokeneet. Ja nimenomaan tämä niin kuin menneisyydessä piehtarointi ja tietyllä tavalla niin kuin tulevaisuuden sivuuttaminen on niin kuin hyvin keskeinen osa ja hyvin keskeinen strategia sille, miten Venäjän nykypoliittinen johto perustelee omaa valtaansa. Joo, en minäkään halua venäläisiltä viedä toivoa. Se ei ole tarkoitus. He vaan, että minkä takia heidän tie demokratiaan kulkee vähän monimutkaisempia polkuja kuin semmoisia suorempia eurooppalaisia polkuja, niin siitä on ehkä kyse enemmänkin. Mutta hei, puhutaan vähän siitä, että mitä demokratiaan kuuluu. Ja sitten mä voin jo paljastaa, että lopuksi puhutaan ihan muutama sana Yhdysvalloista, niin kuin sun kirjassa on aika paljon Yhdysvaltoja, varsinkin loppupuolella. Mutta moni ajattelee demokratian jonain semmoisena, no ensinnäkin kaksi asiaa. Demokratia ei välttämättä huomaa, että elämme demokratiassa silloin, kun se on niin kuin turvattu. Se usein nousee puheenaiheeksi hyvin ikävistä syistä, kun se nimenomaan on vaarassa. Mutta selvä juttu on äänestäminen. Parlamentarismi on osa demokratiaa. Ihmiset osallistuu poliittisesti ja pystyy valitsemaan johtajia. Vaalit on yksi juttu tästä. Mutta sä tuossa jo sanoit vähän noista yksilön vapauksista ja tämmöistä, niin mites just nimenomaan tämä ihmisarvo, ihmisoikeudet, minkälaisia kulmakiviä ne on ja sananvapaus? Aika monet ajattelijat on niitä tuonut esiin. Joo, niin kuin sanoit, niin ehkä meidän tyypillinen tapa kertoa demokratian historiaa on joko tältä tavalla niin kuin institutionaalinen, että liittyy esimerkiksi parlamentarismin nousuun
1800-luvulla ja parlamenttien vahvistumiseen eurooppalaisessa politiikassa, erityisesti niin kuin 1700-luvun lopun ja 1800-luvun vallankumousten myötä. Ehkä toinen tapa on sitten tämä oikeudellinen ajattelu, jossa erityisesti valistuksen perinnön myötä niin tietty käsitys yksilöstä ja yksilön arvosta, yksilön oikeuksista alkaa saada jalansijaa eurooppalaisessa politiikassa. Tämä mun näkökulma tässä kirjassa on vähän toinen, ja se pyrkii kertomaan tämän tarinan vähän pikkusen toisesta näkökulmasta, nimenomaan tämän ajallisuuden näkökulmasta. Demokratian ytimessä mun tulkinnan mukaan on ennen kaikkea tietty käsitys ajasta ja historiasta, jonka perustassa on niin kuin hyvin yksinkertainen ajatus. Ja se on se, että tulevaisuus on avoin ja ihminen voi sitä muuttaa. Ja tämä on niin kuin hyvin fundamentaalinen ajatus, mikä mun mielestä syntyy eurooppalaiseen ajatteluun varhaismodernilla ajalla, joka kyseenalaistaa antiikista tutun aikakäsityksen, jossa aika vaan toistaa itseään, tai sitten kristillisen pelastushistorian, jossa maailma vaan etenee väistämättä kohti tiettyä viimeistä tuomiota tai näin edelleen. Ja mä ajattelen, että tulevaisuuden avoimuuden ytimessä on uudenlainen käsitys historiasta nimenomaan ihmisen toiminnan alueena. Eli syntyy ensimmäistä kertaa 1400-1500-luvun italialaisessa poliittisessa ajattelussa ajatus siitä, että kaupunkivaltiot, ne on ihmisten tekemiä asioita, ihmisten ratkaisujen tuotteita, ja koska ne on ihmisten ratkaisujen tuotteita, niin ihminen pystyy myös niitä muuttamaan. Ja mun nähdäkseni tämä ajatus tulevaisuuden avoimuudesta, se perustuu hyvin niin kuin fundamentaalilla tavalla tiettyyn käsitykseen historiasta nimenomaan ihmisen toiminnan alueena. Ja tämä on se käsitys, mikä vielä ei niin kuin antiikissa ja keskiajalla ole olemassa käytännössä. Niin, anteeksi, jatka nyt vielä siihen ihmisarvoon, koska siis siinä voitaisiin vähän puhua vaikka justiin romantiikan tai valistuksen ajasta, mutta se, että jos ihmisen toiminta muokkaa sitä ympäristöä, ihmisellä on mahdollisuus vaikuttaa tulevaisuuteensa, niin silloin siitä väistämättä seuraa, tai siellä pohjaoletuksena on pakosti oltava se, että ihmisellä on arvo. Voin jatkaa. Ehkä siis se mun näkökulma on se, että meillä on niin kuin kaksi perinnettä. On tietty niin kuin ajatus ihmisarvosta ja ihmisen autonomiasta, joka on riippumaton demokraattisesta traditioista. Myös kristillisessä ajattelussa on tietty käsitys ihmisen arvosta. Myös niin kuin valistuksella on oma käsityksensä ihmisen arvosta ja niin edelleen. Ja mä ajattelin, että demokratia totta kai osittain nojaa myös tälle ajatukselle, mutta osittain demokratia kehittyy myös irrallaan tämän tyyppisestä ajattelusta. Ja ehkä se niin kuin olennainen osa tässä mun kirjan tarinassa, se liittyy ehkä ennen kaikkea siihen käänteeseen, joka sitten tapahtuu, kun siirrytään 1700-luvulta vähitellen 1800-luvulle. Ja se käännös liittyy tämän tyyppiseen ajatukseen, että siinä missä 1700-luvun kontekstissa demokratia on vielä tämmöisen niin kuin yksimielisyyden ja yhtenäisyyden idea, niin 1800-luvulla ja erityisesti romantiikan vaikutuksesta niin alkaa syntyä käsitys siitä, että itse asiassa poliittinen yhteisö voi perustua myös subjektien erillisyyksille, kaikkien meidän erillisille näkökulmille maailmaan, ja me voidaan tietyllä tavalla perustaa poliittinen ajattelu tämän tyyppisen näkemyksen varaan. Ja tämä kyllä niin kuin liittyy totta kai sitten myös näihin ihmisoikeuksiin ja käsityksiin ihmisen autonomiasta ja näin edelleen, mutta mä ajattelen, että ikään kuin se ihmisoikeusajattelu, se tietyllä tavalla on myös niin kuin oma historiansa, jolla on sitten tavallaan demokratiaa niin kuin pidempi kaari tai pidempi häntä meidän niin kuin eurooppalais-länsimaalaisessa ajattelussa. Mennään Yhdysvaltoihin. Meillä on vielä muutama minuutti aikaa siitä, eli Eurooppa oli siellä Yhdysvalloissa vahvasti sähläämässä, ei ollut Yhdysvaltoja vielä 1700-luvun lopussa, kun Tocqueville meni sinne. Siellä oli ranskalaisia ja englantilaisia, jotka nimesi kaupunkeja New York, New Orleans ja vaikka mitä. Mä luen tästä pienen pätkän, sit sä saat jatkaa kommenttia, niin tää jää vähän avoimeksi.
Tocquevillen teoksen lähtökohtana oli yksinkertainen kysymys. Miksi demokratian nimissä esiintyvät ideat ja käytännöt onnistuivat vakiinnuttamaan itsensä Yhdysvalloissa, mutta eivät Ranskassa? Miksi tasavaltalainen siirtymä toteutui Yhdysvalloissa pääosin rauhallisesti siinä, missä Ranska ajautui kostonhimoisen väkivallan ja vastavallankumousten tielle? Liberaalina Tocquevillen vastaus liittyy yksilön ja poliittisen järjestelmän väliseen suhteeseen. Nyt tulee tärkeä pointti. Toisin kuin eurooppalaiset yhteiskunnat, Yhdysvallat oli onnistunut yhdistämään kansan itsemääräämisoikeuteen perustuvan poliittisen järjestelmän yksilöllisen vapauden kunnioittamiseen. Mutta miksi näin oli? Tähän kysymykseen on haettava vastauksia niin poliittisesta järjestelmästä, historiasta kuin kansalaisyhteiskunnan rakenteista. Ensimmäinen ja kenties määrittävin piirre Pohjois-Amerikan yhteiskunnissa oli syntyperään perustuvan säätyjärjestelmän ja tätä kautta muodollisen aristokratian puuttuminen. Eli silloin kun Yhdysvallat petkee näitä omia perustus... kirjoja, niin sitten tapahtuu niin kuin Ranskassa giljotiini laulaa. Niin, nyt on aika lailla eri lailla tämä tilanne. Ranska on ainakin nimellisesti iso johtava demokratia Euroopassa. Mutta sanois nyt vielä, miksi näin oli? Oliko muita syitä kuin tämä aristokratian puuttuminen? Joo, ja oikeastaan niin kuin tämän kirjan kannalta, niin Alexis de Tocqueville, joka kirjoittaa 1800-luvulla, matkustaa Ranskaan 1830-luvulla ja palaa sitten kirjoittamaan massiivisen demokratia Amerikassa -teoksen, niin on tietyllä tavalla niin kuin tämän kirjan edustaman modernin demokratia-ajattelun sankari. Ja se liittyy ennen kaikkea siihen, että mun nähdäkseni Tocqueville on ensimmäinen ajattelija, joka pyrkii ajattelemaan sitä demokratiaa ei ikään kuin ikuisten ja pysyvien ideoiden kehyksessä, vaan tietynlaisena oppimiskokemuksena, joka hyvin vahvasti liittyy niin kuin tietynlaiseen historialliseen evidenssiin. Politiikkaa ei voida tehdä siten, että me ajatellaan, että on joku taivaalla olevat ikuiset ideat, joista me poimitaan joku, vaan meidän pitää katsoa sitä, miten maailma toimii, mitkä on ne konkreettiset esimerkit, joita meillä on käytettävissä, ja sitten tutkia niitä. Ja ennen kaikkea tämä Ranskan ja Yhdysvaltojen ero tietysti on Tocqueville, niin kuin sanoit, niin hyvin tärkeä. No minkä takia sitten Tocqueville näkee, että Yhdysvalloissa vallankumous, siitä ei tule veristä tapahtumaa, vaan se pystyy toteutumaan rauhanomaisesti. Siinä on konkreettisia syitä. Ensinnäkin vallan hajauttaminen useammalle eri tasolle. Ranska oli keskusvalta, Yhdysvallat ikään kuin hajautettu demokratia, jossa valtaa käytetään monella tavalla. Kansalaisyhteiskunnan rakenteet oli poliittisen osallistumisen kulttuuri. Ihmiset halusi vaikuttaa, halusi osallistua politiikkaan. Oli tämän muodollisen säätyyhteiskunnan niin kuin jäänteiden puuttuminen, oli niin kuin luonnollisempi ajatus tasa-arvosta. Ja kaikki nämä tekijät yhdessä sitten vaikutti siihen, että tämä vallankumous pystyi toteutumaan jokseenkin rauhanomaisemmin kuin eurooppalaisten valtioiden tapauksessa. No nythän sitten tänä päivänä se tilanne on hyvin toisenlainen, että Yhdysvallat on monessa suhteessa paljon eriarvoisempi yhteiskunta kuin eurooppalaiset yhteiskunnat. Ja ehkä meidän, se niin kuin oppi, joka meille Tocquevillelta tulee, liittyy olennaisesti siihen, että demokratiaa ei voi kiinnittää vaan tietynlaisiin instituutioihin tai rakenteisiin, vaan meidän pitää myös katsoa sitä yhteiskunnallista kulttuuria, sitä, mitä me suhtaudutaan toisiimme, miten me osallistutaan, miten me ollaan aktiivisia ja niin edelleen. Mutta tämä on se yksi havainto, nimenomaan tämä historiallisuus, joka tässä mun kirjassa tekee Tocquevillesta niin kuin keskeisimmän modernin demokratian teoreetikon. No. Ihan lopussa sä puhut siitä, tämä kirja loppuu siis tähän tämmöiseen melkein voisi sanoa hätähuutoon siitä, että demokratia on tosiaan vaarassa. Mä olen törmännyt monissa kirjoissa ja lehtijutuissa viime vuosina sellaiseen aika kyyniseen tyyliin sanoa, että demokratia on vain yksi valtiomuoto ja nyt viimeaikaiset tapahtumat ovat osoittaneet, että ei se ole ikuinen ja ei se ole enemmistön ja muuta, niin demokratia on kuitenkin, mites mä nyt sanoisin, ainoa valtiomuoto, jossa todella kansalainen voi, tai se määritelmällisesti on jo sitä, että kansalainen osallistuu. Anna jotain toivoa nyt sinä
tälle maailmalle. Eli toisin sanoen, jos me ihmiset muokkaamme tulevaisuutta, niin meissä on myös valtaa lopettaa se rapautumiskehitys, eikö niin? Joo, ja tämän kirjan viesti siis ei välttämättä ole kauhean toiveikas. Niin kuin sanoit, niin tämä päättyy aika pessimistiseen analyysiin siitä, että sitä demokratiaa ei haasteta vaan ulkopuolelta, tai sitä ei haasta vaan niin sanotusti autoritääriset suuntaukset, vaan meillä myös niin kuin demokratian sisältä, niin me ollaan ehkä menetetty jotain siitä perinnöstä, mitä esimerkiksi Tocqueville piti hyvin keskeisenä, eli kyky oppia historiasta. Meille demokratia ei enää niin vahvasti ole niin kuin oppimisen perinne, vaan se on esimerkiksi ajattelutapa, joka kytkeytyy ajatukseen ikuisesta ihmisluonnosta tai vastaavista ajatuksista. Ja se ajatus, mitä mä haluan puolustaa, niin on tietyllä tavalla niin kuin historian merkitys ja historiaan kytkeytyvän satunnaisuuden merkitys demokratialle. Samaan aikaan niin se ehkä, mikä kuitenkin niin kuin jossain määrin luo toivoa, niin on kuitenkin ajatus siitä, että kyllä mä ajattelen, että meillä niin kuin intuitiivisesti vielä jonkinlainen tämmöinen niin kuin yhteistoiminnan tarve on, ja me aika paljon puhutaan myös tästä niin kuin pyrkimyksestä ajatella erilaisia tulevaisuuksia, ja uskon, että tämä niin kuin intuitiivisella tasolla kuitenkin puhuttelee aika monia, että meillä pitäisi olla enemmän vaihtoehtoja, ja meidän pitää kyseenalaistaa olemassa olevia rakenteita, ja erityisesti nuorten keskuudessa niin tämän tyyppiset ajatukset on kuitenkin suosittuja. Ehkä se, mitä tämä kirja pyrkii tarjoamaan, niin on niin kuin historiallinen analyysi siitä, että minkä takia me ollaan ajauduttu tähän jamaan ja miksi se ei ole välttämätöntä, että me ollaan tässä tilanteessa kuin me ollaan. No mikä sun mielestä on semmoisia tärkeimpiä asioita? Sä sanoit tuossa tuon osallistamisen, ja se on semmoinen asia, mistä sä kirjoitat tässä läpi kirjan. Mun mielestä se oli, muistaakseni tuossa Yhdysvallat-kohdassakin, sä kirjoitit jotain sellaista, että Yhdysvallat oli itse asiassa aika hajautettua valtaa. Ja yksi asia, mihin Yhdysvaltain perustus, mä puhun nyt siitä ihan kun Amerikan Yhdysvallat luodaan, siis silloin 1700-luvun lopussa, niin perusajatus oli, että paitsi että ei ollut säätyjä ja aristokratiaa, niin ihmisiä osallistettiin. Eli se osallisuus on kauhean tärkeä. Eli mä tarkoitan sitä, että kyse ei ole vain sananvapaudesta, vaan se on velvollisuus käyttää sitä sanaa. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että näin se oli. Ja ehkä Yhdysvaltojen demokratiassa niin ikään kuin ajatus just nimenomaan siitä, että valtaa käytetään monella eri tasolla, niin on yksi keskeinen oppi ja niin kuin hyvä asia, mitä meillä on opittavaa yhdysvaltalaisesta demokratiasta. Ehkä sitten niin kuin, tavallaan se kääntöpuoli on se, että nykypäivän Yhdysvallat, niin sehän on tietyllä tavalla jopa vähän niin kuin ylipolitisoitunut se poliittinen kulttuuri ja esimerkiksi tapa, jolla oikeuslaitos käyttää valtaa, koska meillä on esimerkiksi republikaanisyyttäjiä ja demokraattisyyttäjiä, ja sitten kun esimerkiksi Trump menee oikeudenkäyntiin New Yorkissa, niin kritiikki on usein se, että tässä on demokraattisyyttäjät takana ja näin. Ja tässä mielessä Yhdysvallat on vienyt aika pitkällekin sen niin kuin politisoitumisen, joka tapahtuu näissä paikallistason instituutioissa, ei vaan siellä ylimmällä vallan tasolla. Mutta kyllä mä ajattelen, että tässä on meillekin jotain opittavaa tästä vallan hajauttamisesta ja siitä tavasta, jolla se vallan hajauttaminen luo poliittista osallisuutta, koska itse näen, että Euroopassa tällä hetkellä, kun me katsotaan monia maita, niin äänestysaktiivisuus laskee ja se kiinnittyminen poliittiseen järjestelmään, niin se on menossa niin kuin huonompaan suuntaan. No mutta hei, nyt lopetetaan kuitenkin siinä mielessä hyvissä ja onnellisissa merkeissä, että kun esimerkiksi Washington Postin kuuluisa tunnuslause, joka on joka lehden, siinä otsikon alla on Democracy dies in darkness, eli demokratia kuolee pimeydessä, se voisi olla myös, että silence, niin juuri, että se ei kuolisi, on tämmöisiä asioita niin kuin kirjamessut, ja tämmöisiä ihmisiä kuin Timo Miettinen, joka on kirjoittanut kirjan, ja te asiakkaat, jotka ostatte ja luette sen kirjan. Eli tämä on just se, miten me nyt just puolustetaan demokratiaa. Mutta kiitos, Timo. Kiitos paljon teille.